Nyt me lähdetään ajelemaan. Mä mihin ADV-sikkeen meidän puttaa. Ensimmäinen reissu niitä kukaan ottaa. Mä miten tarjota. Mulla on hyvin erilainen muoto heillä. On maasta minkälainen. On maaria muilla alla ja kevyyttä. Kevyyttä rakentaa niitä, kun mä niille saavutaan. Ne televiä vai televiä eikö tässä. Kun tänne jostakin hypätä pois keleitä. Sehän televiä vaan kokkeilemalla, ei tässä oikein muuten voi. Voisi olla kohta aika paljon pölyä ilman. Mä otetaan selevitä läpi ja yritän tätä kameraa aina niin. Noniin, tervetuloa tämmöiselle reissulle, missä lähdetään katselemaan vähän isompia sorateita pitkin. Josko pääsis Nakkulan grillille syömään vähän hampurilaista. Tervetuloa kyytiin katselemaan, miltä näytti tämmönen reissu. Tosiaan tuossa jonkun verran yritän selittää kameralle tuossa ajossa, mutta huonostipa kuuluu, niin korjataanpa ääntä vähän täältä jälkikäteen. Ja joitakin läikkeitä tulee suoraan tuolta liveenä luonnosta ja sitten jotkut tulevat sitten täältä studiosta käsin. Ei muuta kuin tervetuloa matkaan katselemaan, minkälaisen reitin oli meille ADV-siikkeri piirtänyt. Päivämäärä tänään on 22.7. kun ollaan tätä reissua ajelemassa ja 2025 on vuosi luonnollisesti. Katsotaanpas mikä pysähdys tänne sitten tulee. Katsotaanpas tää täältä se leviää. Kaikilla muilla semmonen pyörä. Tuossa on vähän tommonen umpeen mennyt kohta, mutta haittaako mitään? Ei kokeilla, sillähän sitä oppii. No niin, nämä on niitä anti-helppoja sorateita, eli käydäpä katsomassa. Kuinka helppoja ne sen soratiet on. Ainakaan vielä ei näytä mitenkään heikolta tämä. Ei tämä näytä yhtään pahalta, etteikö päästä minun taitoilla, mutta sehän saattaa se tilanne muuttua hetkellä minä hyvää. Täällähän oli hyvää poloa. Niin oli. Siellä alkaa se paino tulla, pyörän paino alkaa tulla mulla vastaan. Se on niin kehteitä nuo muut pyörät. Tai sitten ne on vaan kokeneempia kuskeja. Mutta pitää mut kokeilla, eihän sitä voi tietää ennen kuin kokeilla. Oho, mennä tarttuu rituukin päälle. Leppikin alkaa huutamaan, kun mopo lämpenee tätä aika hyvin, mutta sitä vartenhan se on tuolla. Tää nyt on vähän pehmeämpi kohta nyt tuossa. Crossi-kypärä on tullut tänne parempi mukaan, mutta mietin sitä, että otanko sen, mutta päädyin sitten, että en ota sitä mukaan. Ois pitänyt ehkä ottaa, kun alhaa laitella tuolla potaa sisällä aika kuuma ja tuo visiiri on yhtään. Tuon takainen ajolasitkin menee eli tuossa ajansa. Se olisi ollut ehkä parempi vaihtoehto, mutta no, nyt mennään tällä mikä on. Katsotaan mihin tänne jäähän kiinni. Siinä on pohjasta kiinni puolella. Tätä ei tuo maavara ole aivan älyä. Sehän alkaa olla melkein käsite tämä Antin helpot soratiet, eli tännehän pystyy lähtemään millä mopolla tahansa oli se saatesanat tällä reissulla, ja niinhän tänne pystyy. Eihän se kuskista kiinni vaan, että miten menee. Kyllähän tuolla varmasti tuurilla myös mentiin itse mukana, mutta päästiin kuitenkin läpi. No ei sentään, oli oikeasti kova pohjasta tieto. Kaksi mopoa jäi tuonne mun taakse, niin siitä varmaan vähän riittäisi tänään mun pelkästään. Nyt se näin. Niin pölyytähän tuossa pitää vielä. Se on hyvä, vähän välikäyttää. Vähän tappeelta ajaa. Vähän
Ja se on oikeasti täysin oikein, että vähän haetaankin niitä rajoja tuossa ajossa, eli olen oikeasti aika kiitollinen tästä reissusta, että pääsin mukaan tähän ryhmään ajelemaan ja kiitoksia vaan ADV Seekerille. Tämä oli tosiaan ensimmäinen reissu, mikä teidän kanssa käytiin ja oli mukava lähteä mukaan. Eiköhän me käydä uudestaan ensi kesänä myös ajelemassa. Kuuma siinä vaan tuli tuossa ajaessa. Mutta sen mä tiesin, että kun käy. Pieni pätkä piti ajaa myös tämmöstä pikitietä pitkin ennen kuin päästiin taas tuolta soralle ja pölyn kimppuun. Ja täälläpä olikin sitten taas oikein mukavasti pölyä ilmassa. Meitä oli tosiaan lähtiessä 7 mopoa tuossa ja 1 lähti sitten syönnin jälkeen omia reittejä pitkin ajelemaan. No, tätä tietä minä oikeasti sanoisin isoksi soratieksi kuitenkin, vaikka pieni tiehän tämäkin on. Oikein kovapohjainen tie, pikkusen isompaa kivenmurikkaa tuossa, mutta muuten aivan loistava ajaa. Eikä tuokaan kivenmurikka tuossa liikaa ole. Nämä on hienoja elementtejä nämä mettätiet ja Suomessa erittäin hyvässä kunnossa on moni tämmönen mettätie, niin näissä on oikein mukava ajaa. Ja tuolla porukalla kun lähdetään ajelemaan, niin porukassa myös mennään ja odotetaan sitten aina sieltä, että saadaan näköyhteys seuraavaan. Ja varsinkin jos tie kääntyy tai tulee mutkaa tai vastaavaa yllättävää, niin silloin on hyvä aina lyö vähäksi aikaa mopoa seis ja ollaan sitten merkkinä sinne seuraavalle. Niin ei tarvitse kenenkään alkaa arvailemaan, että mihinkähän päin sitä mennään. Yhdessä lähdetään, niin yhdessä tullaan. Näinhän se menee. Toki jokainen selviää itse sieltä näiltä reissuilta aina. Kylläkään on kohtu mukaan ollenkaan. No, saa sen liinalla kiinni. Tuosta ei irti. Mutta aipa kyllä oikeesti aika siitti lähteä mukaan tähän porukkaan. Toki kyllä mä heittelän, että kyllä tämä on varmasti nopeammalla. Mukavampaa hommaa, vaikka sillä mun pikkutotarilla, niin sehän meni täällä niinku vettä vaan. Että... Mutta nyt ollaan tällä isommalla. Niin nyt mennään. Ei oo tullut täällä tarpeeksi reenottua, mutta... No, on tämän tyylistä tullut joku etu, ei jääty kiinnikin. No siinä pitää pohjoittaa kiinni. Oi, siinä tuli vähän tuommoista hattia keulalle sinne monta. Tuo keula on aika painava ja... Ei nyt hirviesti se ei aapia. Tekee. Se vaan tahtoo tutata tuo takaan päin. Älä munkin pitää isona ottaa tommonen Kuramo. Ihan tele. Tämmönen Hondahan on ihan loistava, niinku semmonen sekapyörä. Mutta sitten taas tämmöisessä maastossa, niin minun käsittelyyn tämä on hieman painava keulanen ja keulan joustot on tosi pienet verrattuna esimerkiksi KTM. Niin tämä ei nyt sinänsä ole niin maastokelpoinen mopo, mutta totta kai se on varmasti myös kuskista kiinni. Minulla on kokemusta kuitenkin vain muutamalta vuodelta, joten ei voi sanoa, että olisin mitenkään kokenut kuljettaja. Niin. Mutta tässähän sitä oppii aina kun lähtee tämmöiselle seikkailulle, niin näissähän sitä oppii ajamaan ja käsittelemään mopoa ja mopon painopistettä ja niin edelleen. Kuitenkin läpi pääsin ihan omin voimin ilman avun tarvimista.
niin silloinhan se reissu on onnistunut ja se on joka kerta, kun tommoselle lähtee niin minä kun lähden noille reissuille, niin se on aina sitten hyvä asia vain, että kun lähden kokeilemaan tuommoisten oikeiden mopojen kanssa. Mutta joo, tämä on vähän tämmöistä räpeltämistä minulla nämä ajot näissä Hondalla. No niin, se on KTM:lläkin, mutta se on tarkoituskin tässä opiskella tätä ajelua ja opetella hallitsemaan mopoa. Mutta joo, ei muuta kuin katsellehan loppuun asti, päästäänkö me sinne grillille ja minkälainen reitti. Oli se vähän tommonen ihan isompaa soratietä näköjään taas. Ihan perus soratietä. Oh, tämä kästä ensin umpimettään ja sitten sattaa 30 ja sitten laakerisorraa ja takas umpimettään ja kevyt ilta-ajelu. No niin. No, jos se nyt on vähän isompi, en tiedä. No niin. Katsotaan. No, kartalla ne kaikki näyttää samalta. Kyllä. Siinä. Joo, sinne voisi joku karttoja piirtävä henkilö kattelee tätä, niin voisi merkata sinne niitä ADV Road merkillä tommosia pienempiä teitä, niin sehän voisi olla sitten, että muutkin tietää sitä. Se ei olekaan iso tie. Siikerihän menee nuo kaikki tiet läpi ja no niinhän mekin mentiin koko porukka tuo, mutta nyt lähdettiin melkeinpä tämmöiselle pyhään reissulle, kun mentiin vaan syömään tuosta porukalla ja isoa tietä, niin ajoitin. Täällä oli kans oikein mukavaa tietä ajaa. Vähän kivikkoista oli tuossa tuo tien pinta, eli pitää pikkusen silmiä auki, että ei satu eturengas johonkin kiveen sopivasti kolahtamaan ja siitä hallinta lähes sitten pois, mutta aivan loistavaa pätkää kyllä oli taas löytynyt reitille, eli oikein hieno oli ajella. Aavistuksen alkoi ilta-aurinko paistelee sillä alhaalta ja pöly sitten tuli tuohon näkökenttään auringon kanssa, niin se vähän ei näkökenttää pienemmäksi eikä välillä nähnyt oikeastaan mitään, mutta kukapa meistä kelille mitään voi. Se kelihän on mikä on ja voisihan se sattaa vettäkin vaikka kaatamalla tai räntää, että parempi se tommonen auringonpaiste kuitenkin onko, vaikka siinä nyt onkin vähän pölyä ilmassa. Isoja kiviä siellä tuossa menee myös hakkeen. Ja tuossa pakista niistä. Ne kuuluu tästä puhkeesta yhtään mitään, mitä yritetään. Ja voidaan kokeilla vähän parantaa tää ääntä tuohon kunnolla. Eikö onnistuttaa paremmin kaiken. Ja mäkin nää yritän tätä koko ajan selittää. Tää selittää se. Siitä vähän lukuttua. Tässä editoidessa huomasin, että ei tuota puhetta onnistu tuosta parantaa ja erotella kovin hyvin, niin siksi tässä länkytän tähän päälle. Oikeastaan aika simppoa tonne. Saa sitten määritellä tätä tapaa kauheasti, ettei kyllä näin mutta no edestä kohtuullista. No puhkenne tuossa eeltiin. Mä en tiedä vähän vaan pauhi. Toki toivon, että takana tuli ja näkee niinku hyvin. Tietäänpä tässä vähän huomaa. No niin, siinä vähän merkkiä taas takana tulevalla. Elikkä välillä tosiaan tuo puhe kuuluu tuosta hyvinkin selkeästi läpi, mitä tuossa yritän sanoa ja selitä, mutta välillä sitten taas on sillä, että ei niinku saa mitään selvää. Okei, jos se rengas oikeesti on puhetta, niin se kannattaa puhetta tällä reissulla, koska huomenna heitin lappiin. Ei siellä huomenna se on Lapissa on kutsulaan. Toki toivon, että tää ei tarvitse kuplattakaan tilanteessa hoitaa. Ja tässä nyt vähän porisin sitä, että tuosta renkaan puhkeamisesta ja seuraavana päivänä tästä tämän ajopäivän jälkeen niin lähenkin Lapin reissulle, kesäloman reissulle Lappiin ja siellä on tarkoitus ajella sitten soratietä ja sepelitietä ja kaiken näköistä tietä, niin yksin olen lähdössä reissuun, niin sitä vähän tuossa arvottelin, että toivottavasti rengas ei mene puhkiin ja jos se menee puhki tälle kesällä, niin se menisi tällä reissulla nyt, mutta ei nyt onneksi mennyt tällä reissulla puhki rengas. Niin päästäänpä sitten Lappia kohti sitten
etenemään. Ja Kaikki aina ja vähän tästä vähän sottellaan tielle. Ihan piirrikään jonkun paikkaa kun ne saa paljon. Mutta ihan tietä tää menneen keitellä tielle tänne ajaa. Oli vaan täällä mätää, jos puhut mätätiin mätään, on palaamassa löytyy. Ja aina kun tämmöisistä ristauksista kääntyy, niin hyvä katsoa sitten taaksepäin, että takana tulee porukka ja varmistaa, että oikeaan suuntaan tullaan ja tässäkin kun on varmuus siihen saatu, niin sitten voi taas nostaa matkavauhin normaaliksi. Rentun ruusujen välistä ajeltiin ja ei muuta kuin sitten seuraavalle tielle käännöstä tästä. Lapin tie oli tulossa. Ja vaikka kuinka menee tie tuossa, jossa saa ajaa niin kuin haluaa, niin on hyvä kunnioittaa noita maatilan eläimiä, hevosia ynnä muita ja laskea silloin sitä nopeutta, niin ei aiheuteta pahennusta sitten kellekään. Ja turhaan säikytellä noita hevosiakaan. Et järjen käyttö sallittu myös näissä mukavissa harrastuksissa. Lämmin on tullut ja joo, nyt on vähän tämmöistä pehemmiä vähän. Täällä on ilmasti mopoon poikittaa, eli me vissiin käännytään kuitenkin takaa heikkoa. Ketä jäi tohon? Hän oli piikkeet on katsomatta, mihin porukka jäi. Ja lyötään poistaa mopoon. On tullut heinää, niin ei oikein näe, mitä tuolla alla on. Se on vähän huono. Ja joo, pitää seurata noita edellä meneviä, että kuinka ne loikkii tuossa Atulassa ja otin ne seisoutuvan monut vähän itse. Niitä vähän katsoo tuolta, miten ne pomppii tuota mopon päällä. Eikä itellä vaan paut pois. Eitä tekevät ihan tuon kutturiin äiviä, että saa pissää, niin ehkä tarkoittaa ottaa. Mä sitten puolestiin tulevat perässä ja media näyttää nämä, ei kaikkia vielä sanoa. Se on vähän semmoinen huono tähän homma, mutta sit joo, kyllähän täällä nyt näkyy läpipäätävä, että ei tiedä. Ja putkipäät on kiinni. Tässäkin vähän yritän niinku tapeilta ajaa, tai yritin tuossa äskettäin. Se on ollut mulle aina haastava. Vähän sen, että onko vähän väärän mallinen mopo sitten vai mikä on. Ainakin yksi mopo tulee takkaan. Johtuuko vaan siitä, että ei osaa ajaa? Varmaankin. Sieltä löytyy tämmönen kotaakin tuolla oli. Tien varressa. En tiedä onko jonkun yksityisessä omistuksessa. Ei siinä ainakaan mitään viittoja ollut eikä semmosia, että voi olla jonkun omaa kotaa.
kannattaa nyt ainakin varmistaa ennen kuin tuonne makkaraan menee paistamaan, että onko se luvallista homma. Oikein hieno tie menee tuolla, pikkunen tommonen kuiva kangas oli kahden suon välissä ja hiekkapintainen ja oikeinkin kovasti, että hiki siinä oikeesti tuli tuossa ajellessa. Tuonne takana tulevat jättää sen verran väliä, että tämä taaju tuohon, niin ei aja samaan tien yli nopeasti. Tässä huolettiin jo muidenkin ajotaito, että eihän ne aja mun yli, kun mä kaajun tuolla, mutta että siitähän mun ei kannattaisi olla yhtään huolista keskittyä siihen omaan ajamiseen. No siinä oli hytti täynnä käsiä ihan kokonaisuudessa, eli siinä sai ihan oikeasti tehdä töitä. Ehkä tuommoinen turha riehuminen vaan pitäisi jättää pois, eikä käännellä tuota rattia noin paljon eri suuntiin, niin on helpompi. Tai katsotaanko miten tästä selvä. No ei lähelläkään. Eihän se tässä osunutko noihin oksiin. No, oli se kuitenkin semmonen, että se tuntuu, että mopo vie eikä kuski. Mutta joo, tuommoinen peli se pitäisi olla, niin se olisi varmasti helpompaa tuohon. No ei toki, ajotaitohan ei tule pelkästään ostamalla mopedi. Vaan se pitää reenata myös silläkin, että eipä se nyt itekseen tuu se ajotaito. Mutta helpompi varmasti on ajaa kuin tämmönen mato. Tällä ei niinku, tämä on niinku... No, jokainen näkee varmasti että mitä siinä oikein niinku puuhataan, että miksi se pitää tolleen lypsää tuota rattia ees taas tuossa. Ja siinä lisää. Ei muuta kuin ajas vaan suoraan tuossa, eikä turhaa niinku mutkittelis tuossa. Siinähän tulee ihan turhaa kilometriäkin tuohon moppaan. No joo, sitten suoristui vähän se reitti ja pikkusen parempi pinta oli tässä ja tässä oli oikein nätti laukkuuttaa menemään. Että toki tuommoista körryttelyvauhtiahan tuo toki on, koska sitä ei koskaan tiedä milloin se lähtee kirjoittelemaan mulla tuo mopedi. Mutta oikeinkin siisti pätkä tuo on ajella ja oikealla mopolla se olisi vielä mukavampaa. Niin, tää oli pieni juomatauko ja nyt jatketaan matkaa. 14 kilsaa on kuulemaan rillillä vielä matkaa. Tuo hiekka oli vähän hikistä hommaa. Tää innolla kevät on kypärässä ei. Ja tässä vaiheessa loppukin sitten akku kesken tuosta leukakamerasta ja nyt mennään tällä Maxin 360, joka mulla oli tuossa kaatumarauassa kiinni. Tässä ei aivan niin selkeä kuvaa ole ja sitten pikkusen on saanut iskua myös nuo linssisuojukset tuossa, niin senkin myötä kuva on tuommoinen, mikä on, mutta kyllä tuosta nyt selvää saa, että mikä harrastusta saa menosta. Ei tässä hevosella olla menossa, eikä Aasilla vaan Hondalla. Hurrautellaan tästä kohti grilliä syömään ja totta kai se kuva hampurilaisesta jäi ottamatta. Oikein hyvät eväät oli siellä ja sitten jatkettiin uudestaan matkaa. Tässä saavutankin sitten tuohon grillille, niin hurautellaanpa sinne. Ja meillä kaikilla oli oikeastaan siellä hyvät eväät. En kuullut kenenkään valittavaa, että olisi huonoa ruokaa ollut. Vaan perus hyvää grilliruokaa. Suositukset tuolle paikalle kannattaa poikata mutka siellä. No niin, Nakkularillillä syöty ja sitten matka jatkuu. Uusi mopoa vissiin vielä jatkaa matkaa tästä. Nakkularillillä oli
tämmönen vasta-aurinko ja voimakas pöly on kyllä semmoinen yhdistelmä, että siitä ei läpi taho nähdä. Eli siinä joutuu välillä menemään oikeesti ihan niinku sukka silteen, että mihinpä pitäisi kääntyä. Pakko pitää sen verran visiiriä kiinni, ettei ole silmät täynnä hiekkaa ja pölyä. Suussahan se maistuu se hiekka joka tapauksessa. Kylläpä sieltä selvittiin. Sitten päästiin tuommoiselle pölyttömälle tielle. Tuossa oli ihan mukava ajaa, tuommoinen savipintainen tie ja se oli kuivannut tuo savi tuossa, niin se ei ollut mitenkään liukasta tuota. Tuossa oli oikeastaan aika hyvä pito ajella menemään. Tämmöiset tiet on minun mielestä aivan niinku upeita. Mutkia on toki, eikä tiedä mitä mutkien takana on, että pakko ajella vähän hiljaisempaa, mutta aivan niinku tosi mukavaa ajaa tuommoista jatkuvaa mutkaa ja mutkittelua. Ja siis on olemassa varmasti joidenkin mieleen mukavampiakin tienpätkiä, mutta minä tykkään tuon näköisestä tiestä. Sitten vähän peltojen keskellä pääsee ajelemaan. Tuossa tuuleskeli sen verran onneksi sopivasti, että se pölypilvi väisti tuonne sivulle. Sitten vähän tommosen mettätien kautta tommoista vanhempaa havupuumetsää tulee tuossa vastaan ja siitä hurraatellaan sitten kohti Kiljon tietä ja Kiljon tiellä ajetaan pikkupätkä seuraavana tässä hetken päästä. Oikein hienon näköistä tommoista kuusimettää, kosteaa maa tuolla tuoksu oikein hyvälle. Ja sieltä ilta-aurinko alkaa puitten lomasta paistelemaan oikein kivan näköisesti. Niin oli hienon näköinen, vaikka näkyvyys välillä olikin hieman heikko, kun se paisteli tuohon pölyiseen visiiriin. Tästä Kiljon tieltä käännytään sivutielle ja ajetaan tuonne Mankilajärven päätyyn ja kurvataan sieltä pikku lenkki. Kohtapa käännytään tuonne Mankilajärven päätyyn. Ajellaan tuommoista pellon reunaa pitkin. Siellä meni semmonen tie, niin ajettiin tietä pitkin sieltä. Kohtapa se näkyykin, että mistä kohti siellä mennään. Rypeämistä saattaa tulla. Tästä saattaa tulla Riiatalo Roo. Toivottavasti ei. Siinä Mankilan järvi on tuota vierestä. Siinä ihan tätä Mankilan saada. No tämä olikin oikeesti ihan kova pohjana, että se ei ollut mitään heikkoa, että turhaa ajattelin. Mä jotenkin ajattelin, että tuo on soisevaa tuo järven pääty, Mankilajärven pääty, mutta tuohan oli oikein kova alusta tuossa ajella, niin ei ollut mitään heikkoa. Siitä lähtee sitten tuonne pieni laskuoja, kohta ollaankin siinä laskuojan kohdalla, niin se laskee sitten Siikajokkeen yhtenä sivuhaarnaa ja sieltä merelle pääsee tuo vesi virtaamaan. Ja tämmönen hieno ilta-aurinko kun paistaa ja tyyni keli on, niin mikä voisi olla mukavampaa. No kyllä varmasti moni keksii asioita, mikä voisi olla mukavampaa, mutta minun mielestä oli aivan niin kuin mahtava ilma-ajeluun. Suht tyyntä, aurinkoista ja kesäilta, niin mikäs siinä. Tuota näköjään tullut pakoon. Joo, kyllä tämä on muuttunut aika paljon lapsuudessa. Onko sä käynyt joskus kalalla? Kyllä. Täällä oli muistakin metsää silloin. Enempi ja kusittua. Tuolleen kun katselen noita kalastuspaikkoja, missä on pentuna käynyt kalalla ja ajattelen, että siitä on yli 20 vuotta, niin sillä alkaa jo miettimään, että tässä alkaa jo vanhaa. Ei sentään. Ikuisia pikkupoikia tässä ollaan ja yritetään pitää se pilke silmäkulmassa ja nauttia elämästä ja ei oteta asioita turhan vakavasti. Otetaan vakavasti, mutta ei turhan vakavasti. Tässäpä aletaan sitten lähestyä tuota Temmestä takaisinpäin ja tuolta ajetaan pikkuinen tie ja sieltähän löytyy tämmöistä vanhaa siltaa kanavan yli meni ja päästinpä sieltä myös ajelemaan tämmöistä mukavaa maastoa. Nämä on niinku aivan, kyllä nämä kaupunkiajelut voittaa ja
tuossakin ilta-aurinko paistelee ja hieman pölisee eellä oleva mopo. Onhan se hienon näköistä ajella. Totta kai sitä aina tuossa ajelussa niin haluaa sitä näkyvyyttä mahdollisimman hyväksi, mutta välillä se on huonompaa se näkyvyys ja välillä parempaa. Tulpaa ja kirja. Mä kattelin tätä kappelien sataa. Kirkkohan sinä kyllä lukki. No niin, siinä arvuttelin vähän, että mikähän kappeli siinä on. Hautuumaa siinä ainakin oli, että epäilit onko kappeli vai kirkko, mutta kirkkohan sillä sitten luki. Mutka meinasi tulla vähän yllättäen tai tie tulla sen mutkan takana, mutta hyvin ehittiin pysähtymään siinä. Pölyä on kyllä taas ihan kiitettävää. Mutta täälläkään ei oo sataa. Tapahtunut vasta koko Suomessa. Mikähän tietää, tähän tänne tulossa tuulivoimaa. Varmaan siitä niin hyvää tietää. Ja sitten pölyisissä olosuhteissa kohti Tyrnävää takaisin. Se painelee 3 pompoa eellä ja minä menen 4 perässä ja tulee vielä 2 minun jälkeen. Ja onhan tämä niinku hienon näköistä tämmönen ilta-aurinko oikeesti. Tämä nyt menee vähän nauttimiseksi tältä studiosta käsin, tästä säästä mikä oli tuolloin, mutta onhan tuo kesä vaan hienoa aikaa Suomessa ja myös Tyrnävä on ihan hyvä kesäkunta, niin kuin kaikki Suomen kunnat. Siitä tulee hevosia niin äkkiä mopedisammoksia ja ylimääräinen melu veksi ja parkki. Ja nuo hevosethan pelkää mopoja, niin kuin varmasti moni tietää. Myös pyöräilijöitä varmasti pelätään, kun ajetaan nappularenkaalla, niin se ääntää se rengas. Eli hevosten kohdalla olisi hyvä niin kuin näyttää hevoselle tai osoittaa, että ollaan ihmisiä. Ja tässäkin me yritettiin pitää vähän puhetta yllä, jotta tuo hevonen ei sitten niin säikähtäisi. Ja otettiin kypärät pois päästä sen myötä, että se hevonen voisi tunnistaa meidät ihmiseksi eikä miksikään roboteiksi. Oli hevosella vähän jännitystä siinä ilmassa, mutta me, että no eipä tässä nyt auta mikään muu kuin ootella. Että jos me lähdetään tuosta liikkumaan, niin se hevonen säikähtää vielä lisää. Mutta kyllä tässä vielä kaikki meni ihan hyvin ja pääsi sitten tämä nuori ratsastaja tuosta ohite meistä. Ja toivottavasti siinä hevonenkin niin kuin huomasi sitä jatkoa ajatella, että ei ole mitään hätää muiden kohtaamisessa. No niin, hyvä. Eli vähän reiniä hepolle. No niin, hyvä. Hyvä. Eli vähän reiniä hepolle. Hevonen vähän keskeytti meidän harjoitukset ja nyt jatketaan matkaa, kun hevonen on tuosta ohitettu. Nyt se näyttää ihan rauhallisesti tuo hevonen. Joo, kylläpä se jää. Nämä mopot on vähän pelottavia noille hevosille. Ja jos siellä on joku, joka tietää enempi hevosista ja antaa jotakin hyviä vinkkejä hevosten kohtaamiseen, niin voi laittaa ihan tuohon kommenttikenttään kommenttia sitten, niin muutkin sitä mahdollisesti näkee ja osataan suhtautua sitten paremmin hevosiin. Itellä ei ole hevosten kanssa kokemusta, että miten he toimii. Muuta kuin tälleen mopolla. Muutaman kerran on tavannut hevosen, mutta siitä saisi olla enempi informaatiota noilta hevosten kanssa touhuajilta, että miten kohdata hevonen ja sitä voisi tiedottaa enempi kansalle, niin osattaisiin sitten kaikki niin kuin varautua hevosiin oikein. Kiitoksia kun katselit tämän videon. Tykkää, jaa, kommentoi ja kanavankin voi laittaa tilaukseen, jos siltä tuntuu. Palataanpa taas seuraavalla videolla asiaan. Se on morjentes.